Sartsalla joulukuusikin oli myynnissä jossain. Oli paljon joulukuusia tuolla matkalla. Jotenkin ei sovi tänne. Ja ne saa joulutunnelmaa. Anna, sano jotain. Valvointaa. Sano jotain. Muikku. Sano fuck you. Elä niin sanoo. Saa se sanoa. Saako? Osaa se sanoa. No sano. Sano muikku. Moikku. Isällä oli Mites tää Bruce Willis täällä etupenkillä? Älä ota kuvaa, mä inhoan. No eihän mä sitä sulta kysy. Fuck you. Fuck you tuli sieltä. Ja mites täältä tulee peukalo? Vai etuselleen? Hannan pyyhe on nostettu tonne salkkuun. Käydäänkö ottamassa se lähtee? Hei, seurataan nyt sitä parkkijuttua. Se oli taas seuraavasta. No eihän tää nyt ihan mikään pikkusaari kummikaan. Mä oon ajettu. Mutta pitäisikö antaa aika äkkiä, niin kun täällä vähän... Älä tätä videokuvaa vaan pois, se on ärsyttävää. No hyvää musiikkia taustalla ja liikkuvaa Me joudutaan vähän kävelee.